Aloitellaan ykkösvesisottelu Pujonpesis Jyväskylän Lohin jälkeinen lehdistötilaisuus. Ottelu päättyi hetki sitten Pujonpesiksen 2-0 voittoon, jaksot 3-2 ja 5-0. Paikalla molempien joukkueiden ykköspalkittu ja pelin johtajat. Aloitetaan vierasjoukkueen ykköspalkittu Pietu Westerinen. Minkälainen summaus sulla on tästä pelistä? No, eka jaksolla niin siinä oli niinku paikat ottaa, että mentiin johtoon siinä muistaakseni, taidettiin mennä ja sitten oli se pidelyönti siinä meni sitten keskeltä läpi ja sitten sieltä ei enää noustu, että siinä ekalla jaksolla oli kyllä paikka ottaa se jakso ainakin ja sitten toisella jaksolla niin tuo sisäpeli vähän sakkas, ettei saatu siinä oikein tilannetta tehtyä ja niin tuo 6-3 tilannetta näyttää kyllä sen, että ei ole sitä tilannetta tullut, että ei siinä. Paikka oli ekalla jaksolla, mutta ei saatu käytettyä, että mennään eteenpäin taas. Sulla tänään ykköspalkinto kelpapelilautasella ja vastuuta nyt parissa edellisessä pelissä tullut myös sisäpelissä, niin loset hihassa. Mitenkä sä näet tänään oman pelissä? Tänään oli ehkä yksi kauan heikoimpia pelejä, että vaikka nyt palkinto tulikin, mutta varsinkin tuossa sisäpelissä. Niin ei siinä oikein tullut sitten keskiosumia, mutta niitäkin tulee välillä, että voitetaan nollata tää ja ollaan ensi pelissä taas sitten parempi. Kiitos. Sitten Pupen ykköspalkittu Ville Pietinen, mitenkä sä näet tämän päivän matsi? Hyvää ulkopeliä pelattiin, että kaverilla tuli molemmat lyödyt niin hyvillä lyönneillä. Ja sisällä meinas olla ekalla jaksolla vähän tuo ykköstilanne meillä takkusta, mutta sitten löydettiin ratkaisut siihen. Niin saatiin sitten toisella jaksolla tarvittua määrä niitä tilanteita ja sitten lyöjämiehet löytymisessä. Kyllä. Mites omaa peli sisällä 1+1 ja 3 tuotua ja ulkonakin vahvaa tekemistä kopparina. Mitenkä sä kommentoit sitä? No, en tiedä, oliko ehkä kunnarin arvoinen lyönti, mutta otetaan kaikki vastaan, kun en ota ihan liikkaa aina tuu, mutta semmoista peruspeliä. Olisi voinut vähän paremminkin vielä maailassa pelata, mutta onneksi voitettu. Kiitos. Onko kysymyksiä pelaajille? Jos ei, niin kiitos paljon. Voitte poistua. Otetaan pelinjohtajat paikalle. Aloitetaan Lohen pelinjohtaja Saku Havukainen. Minkälainen on sinun ynnäys tästä pelistä? No joo. Ensimmäinen jaksohan oli ihan mallikasta peliä meillä, että oltiin jopa niin kuin voisi sanoa, että hallinnan tunnekin oli siinä monessa kohtaa. Ja. Sitten tuli tietysti semmoinen läpilyönti Pietinen, minkä löi, että sehän ei olisi pitänyt olla yhden kärkilyönninkään arvoinen, että se nyt vaan sattui sopivaan kohtaan tussahtamaan ja jostain syystä sieltä meni. No, näitä joskus sattuu, ehkä vähän liikkaakin nyt sitten näitä sattuu, mutta toki meillä oli sitten paikat siinä ekalla jaksollakin nousta ja ilman muuta oli niin kuin fiilis, että siitä noustaan, tehdään viimeisellä tasolla tavallaan, mutta piippuhan se homma jäi. Ja ulkopeli ekalla jaksolla hyvää, toisella jaksolla karkas vähän se ulkopelikin, että siellä tuli sitten lapsuksia, mutta tietysti ennen kaikkea se sisäpeli toisella jaksolla, niin siellä ei kyllä saatu minkäänlaisia osumia, että yritettiin vaihtaa kovilla tai pienillä, niin oli kaikki sitten laaduttomia. Että eipä tainnut yhtään kolmostilannetta toisella jaksolla sitten tulla, että eka jaksolla taas tulla ne kaikki 6. Että totta kai tämä oli niinku ihan pohjanoterausta toinen jakso, siitä ei pääse mihinkään. Tämä teidän alkukausi ei ole ollut ihan helpoa, ei ole hirveästi tullut pisteitä, saatiin voittoja. Ainakaan tuloksellisesti ei ole kulkenut mitenkään hirveän hyvin. Mitenkä sä oot nähnyt tämän teidän alkukauden? No joo, on ollut todella nihkeetä kyllä. Ehkä syy merkittävä tekijä on ollut, että hirvittävä määrä merkkivirheitä meillä on tullut ja ihan niin kuin poikkeuksellisen iso määrä, mutta tänään niitä ei tullut, että siitä ei ollut missään tapauksessa kiinni, että ei tainnut tulla juuri ollenkaan niitä, niin siinä mielessä se on saanut asia, mihin tänään voi olla tyytyväinen kokonaisuutena, mutta eihän se ole selvä, että tietysti uskoa pitää nyt jostain saada tähän hommaan, että saadaan toimimaan ja onnistumispeliä tämä, että lyötiin laatu ennen kaikkea ratkaisuun. Kiitos.
ja Pupen pelinjohtaja Jouni Ojalipasti. Onnittelut voitosta ja kommentit pelistä. Kiitoksia. Ulkopeli. Mun mielestä meidän tapaisesti hyvää. Ja niin kuin ainakin meidän niin kuin mittaristolla, niin se on, niin kuin, se on koko ajan niin kuin tarvittavalla tasolla. Nyt se parannus, mikä niin kuin, ensinnäkin toi henkinen tila ja kehonkieli oli aivan loistava. Saatiin se pumpattua justiin oikeanlaiseksi ja sitten sen lisäksi saatiin nyt niitä sellaisia kovia avaavia, on se sitten vaihtotilanne tai kotiutuslyöntejä, mitä niin kuin me ollaan tuossa haaskeltukin, niin sitten se niin kuin tukitoimet niihin ja näin, niin sitten saatiin niillä niin kuin hyviä tärkeitä juoksuja. Et silleen niin kuin parhaita esityksiä, vaikkei se nyt mikään niin kuin ei siinä niin kuin mitään taikatemppuja ollut, mutta se oli mun mielestä tehokasta tänään. Teillä tässä nyt myös ne niin sanotut täyspistepotti on pikkusen karttanut. Nyt ensimmäinen 3 pisteen kotivoitto ja vaikea viikonloppu taustalla, niin onko jotenkin helpottunut olo, että saatte tästä täydet pisteet? No sanotaanko nyt näin, että aamulla 4:30, niin ihan sama homma jatkuu. Että on se nyt helpottunut tai mikä se on, periaatteessa ihan sama. Että se on taas huomenna uusi päivä ja sama jatkuu. Että ei sitä huomenna enää sitten muista. Että meillä on muutenkin härkäviikot, niin ei tässä muutenkaan se ole niin kuin saman tien kääntö siihen Kankaanpään hommaan. Ehditään saada pelaajille siitä niin kaikki tarvittaa. Kiitos. Saa tulla apuihin, jos... Käsi on lämmin. Onko kysymyksiä pelin johdon? Sen verran kysyn, että onko Setisurakka ja Toikkanen, milloin arvioitiin joskus silloin toukokuun alussa 4-6 viikkoa, niin onko sieltä tulossa täydennyksiä joukkueeseen? Sanotaanko nyt näin, että ollaan lähellä. En nyt muuta tässä vaiheessa sano, mutta niin kuin lähellä ollaan. Onko muita kysymyksiä? Kiitos. Jos ei, niin kiitos paljon teille. Tsemppiä tuleviin peleihin. Kiitoksia. Tsemppiä. Kiitos samoin.